Mä näytin tältä vielä vuosi sitten. Mä ajattelin, että painonpudotus on mulle mahdotonta, mutta mä olin väärässä. Mä kerron sulle nyt 3 myyttiä, jotka tuhlaa vaan sun aikaas. Ja sen yhden asian, mikä oikeasti toimii. Kato tää video loppuun asti. Ensimmäinen myytti. Hiilarit on sun vihollisia. Mä yritin vältellä hiilareita, jätin pois leivät ja hedelmät ja kaikki, mutta mä tulin väsyneeksi ja mun teki mieli ahmia. Sun keho tarvii hiilareita energiaksi. Pointti on vaan syödä niitä oikeat määriä. Toka myytti. Pikadietit on oikotie onneen. Mä oon kokeillut kaikkea detox-teetä ja mehupaastoja, mutta ei ne toimi. Ei ole olemassa mitään taikatemppuja. Johdonmukaisuus toimii aina. 3. myytti. Sun tarvitsee olla täydellinen. Mä ajattelin, että yksi niin sanottu huono ateria pilaa kaiken, mutta ei se ole niin. Tasapaino kaikessa, mitä sä syöt, on se avain. Ja sitten se ainoa asia, joka oikeasti toimii. Se on kalorivaje. Syö vähemmän kaloreita kuin mitä sä kulutat. Mutta tee se sillä tavalla, joka sopii sun elämäänsä. Tämä ajatus oli se, jolloin mulla palat loksahti kohdalleen. Sun ei tarvi vetää äärimmäisiä diettejä, vaan tehdä pieniä muutoksia, johon sä pystyt sitoutumaan pitkällä aikavälillä. Tallenna tämä video muistutukseksi ja ota se ensimmäinen askel jo tänään. Edistyminen on tärkeämpää kuin täydellisyys. Sä pystyt tähän.